Mä itse näen tekoälyajan digitalisaatiokehityksen jatkumona. Ja Suomi pienenä haja-asuttuna maana voi merkittävästi hyötyä tekoälyn tarjoamista avuista ja mahdollisuuksista. Keinoista, miten tarjota palveluita eri puolilla Suomea asuville henkilöille ja miten toisaalta myös vahvistaa Suomen vahvaa teknologiaosaamista. Tämä raportti on kirjoitettu yleistajuisesti, jotta jokaisella olisi mahdollisuus saada käsitys siitä, mitä tekoäly on, millaisia haittoja ja hyötyjä siitä on ja mitä erilaista tutkimusta ja tuotekehitystä eri puolilla maailmaa tällä hetkellä tehdään tekoälyyn liittyen.